No, Suomen yhteiskunnallehan menestyvä yrittäjyys on ihan äärimmäisen tärkeää. Että voi sanoa, että kasvu ja työllisyyshän tulee hyvin pitkälle innovatiivisten yrittäjien kautta. No, yrittäjät on Fennialle kaikkein keskeisin asiakasryhmä ollut perinteisesti ja on myös tulevaisuudessa. Ja voi sanoa oikeastaan, että yrittäjyys on tietyllä tavalla koko Fennian DNA:ssa hyvin tärkeä osa. No, me asioidaan päivittäin tuhansien yrittäjien kanssa ja meidän keskustelut useimmiten liittyy yritysten riskeihin, riskien hallintaan, riskeistä selviämiseen. Ja sen takia se on varmaan se luontevin tapa, miten me ollaan myös mukana tässä hankkeessa.